Nyt löydettiin kukaan sappeeseen. Ja bensavalokin syttyi sopivasti. Ei täällä vielä ole rinteet auki, mutta ei siihenkään kyllä enää kauaa mene. Täällä sitä kuulkaas ollaan. En oo siis... Varmaan en oo sappeessa kyllä käynyt sen jälkeen, kun tota... Mopolla käytiin täällä siis joskus iätajat sitten kaverin kanssa. Ei tänne oo tullut mitään asiaa, että mä en oo... No siis joo, jonkin verran siis... Niin kuin en voi sanoa, että harrastaisin laskemista, mutta osaa laskea ja käyn oikeastaan joka talvi laskemassa, mutta että... On käyty laskeen tuolla pohjoisemmassa, eikä täällä etelässä. Tää on tässä aika Tampereen lähellä, mutta ei täältä uikin käytyä kylläkään. Tai no siis ei ikinä, mutta siis nyt taas mä oon täällä. Ei siis tosiaankaan ihan vielä pääse laskemaan tänne, mutta... Ei siihenkään enää kovin kauaa mee. Nyt täällä on vähän hiljasta. En mä tiedä, että kyllä täällä kesällä varmaan joku käy laskemassa niillä MTB-pyörillä, eli siis mikä mountain bike. No Suomessa ei kyllä vuoria oo, mutta on siis alamäkipyöräilyä, miskä sitä sanotaan. Sitähän täällä yleensä harrastetaan. Tosiaan mä oon käynyt täällä silloin, kun mä oon ollut tosi pieni. Ja toki talvisaikaan, niin mä jotenkin muistin, että tää on ollut tosi iso paikka. Mutta on täyt toki aika pieni, johtuen siitä, että täällä etelässä kun ei mitään kovin korkeita nyppylöitä ole. Mäkiä, missä lasketella. Katsotaan, että mennäkö siellä moottorikelkkareitti, mutta ei sentään taas ole ihan hiihtoreitti. Eli ei täällä oikeasti, siis en tiedä yhtään, miten Tampereen lähistöllä menee moottorikelkkareittejä. Et epäile, että niitä ei oikein ole. Et onko niitä täälläkään, kun ei niitä sillain tarvitse. Mökkejä täällä on aika paljon. Ilmeisesti täällä juhannuksena on aina kova meininki tai jotain. Et nuoriso ilmeisesti tykkää käydä sappeessa kesällä, mutta en oikein muuta tästä paikasta. Ja juu! Seuraavaksi mä suuntaan tästä varmaan Sahalahteen eli Sahkuun ja käyn tankkaamassa mopoja. Oho, kattokaas mikä maisema tässä. On täällä silti ilmeisesti sittenkin vähän vähän korkeuseroa. Täytyy napata tästä kuvausti. Isoa pykälää vaan, niin täällähän tää menee mukavasti. Ilman käsiä, kattokaa. Kato äiti ilman käsiä. Kato äiti ilman hampaita. Tietääks kaikki pikkukalle vitsi.